Tämä mies on Juhani Palmu, pohjalaisen rakennustaiteen kuvaaja. Palmun ominta aihepiiriä ovat pohjalaiset pihapiirit. Kuvia asuttavat Jaakko Ilkka, Iso-Antti, Rannanjärvi, Häijyt ja meillä tänään täällä studiossa kuvissa ovat Nivalan körtit. Kun menin Etelä-Pohjanmaalle 70-luvun alkupuolella, niin siitä lähtien tämä sisäpihan mystiikka on kiinnostanut minua ja se miljöö, jonka sisällä ihmiset ovat eläneet ja mitä he ovat kaikkea kokeneet, se voidaan löytää vielä tänä päivänä. Ihmiset elävät niissä esimerkiksi jossakin Alahärmässä, jossa Isontalon Antin ja näiden häijyjen asumapihapiirit ovat olemassa. Ihmiset, samat suvut elävät edelleen siellä ja heiltä voi kuulla siitä kaikesta, mitä on aikanaan tapahtunut ja mitä tapahtuu edelleenkin. Se on siis toimiva paikka ja tässä korostuu se tunnelmallisuus ja turvallisuus, joka nykyään nähdään enemmän symbolisena ja mitä se aikaisemmin oli käytännössä sisäpihan, joka rakennettiin niin, että se toi turvallisuutta. Tämä on ollut yksi kiinnostava asia, johon olen palannut säännöllisesti näissä aiheissani ja virittävät yhä uudelleen työskentelemään näissä pihoissa. Kun olen luonnostunut hiilelle, niin sen jälkeen siirryn siveltimellä tekemään jonkinlaisia lisäluonnosteluviivoja, hyvin rakennan tämän. Minullahan tähän talonpoikaiseen maalaustapaan kuuluu rakentaa se hyvin vahvoilla ääriviivoilla ja sitten sen jälkeen veitsellä ne menevät osittain umpeen ja sillä tavalla jää tämä, käytetään nyt sanontaa, musta viiva jää sitten jonkin verran näkyviin sieltä ja tämä maalaustapa, jota sanon, että se on ekspressionistista, niin sillä luontaista on tällainen, jossa ystävällisesti jätetään katselijalle myöskin mahdollisuus nähdä tietyllä tavalla. Se ei siis viimeistele kaikkea. Tämän jälkeen sitten alan levittämään palettiveitsellä väriä ja tämä veitsitekniikka on se, josta olen sanonut, että sen jäyhä jälki korostaa talonpoikaista taloa ja se ei yritä tehdä kaikkea valmiiksi asti. Ja myöskin tällä tavalla on nähtävä valmiina jo, kun työtä aletaan työskentelemään, aihetta työskennellä, mitä siihen voidaan ottaa, koska veitsi, joka on noin 5 sentin mittainen, niin ei voida tehdä mitään sellaista kuin esimerkiksi jollakin kärkisiveltimellä. Tällä tavalla tämä tyylittely on siinä valmiina. Jotkut sanovat, että veitsitekniikka on tuollaista pakkelointia ja se on sitä, mutta silloin voidaan tehdä monia kerroksia ja patinoida tämä jälki. Minulla on tapana patinoida, työskennellä noin 3 kertaan aihe.
Pekka se tuossa kuiski, että kyllä realistinen taide se on niin kiistatonta sitten, kun se on kiistatonta. Tässä musiikki ja kuva meni. Palmu olevansa ekspressionisti, että näin meni taas taiteen tuntemus meni kuva ja musiikki hyvin yhteen, kyllä. Kiitos Jani hirveästi. Otetaanko me tytöt jäseniksi? Nimittäin me